mutta mä pystyn nyt ajamaan tonne seuraavalle pysäkille, jossa kerkii sen saada topattua siihen. Tästä tulee legendaarinen YouTube-video, jos me saadaan bussilla otettua mun bussi kiinni. Ja tästä tulee niin hyvä mainos HKL:lle, ettei mitään järkeä, että jos tämmöstä on asiakaspalvelun laatu, niin ei ole kyllä meillä mitään ongelmaa. Koska mulla on lähtö vasta. Mä en sitä ajamalla pysty ottaa kiinni, jos ei se nyt saa pysäytettyä sitä. Silloin sun on pakko odottaa sitten niin kauan kun se tulee vielä kertaalleen takaisin. Joo, ei mulla lähtee lento puolen tunnin päästä, että joo, ei tässä niinku... Niin. Sitten se pitää jättää seuraavaan Helsingin reissuun. Aivan. Koska mä vien sitten tuonne terminaalille takaisin, ja se saa sitä tohon pysäytettyä. Tottunut matkustaan pienellä matkalaukulla. Nyt onkin 2. Niin. Okei, mä käyn hakemassa sen. Joo, mennään. Joo, ei mitään. Okei, moi. Näin se tapahtuu, saisi sen pysäytettyä. Hieno homma. Käy katsomassa, onko se siellä, niin mä otan sut sitten ja vien tonne kentälle takaisin. Saako se aukastaa? Keskevästä... Oi! Tämmöistä asiakaspalvelua ei oikeasti Suomessa saa, että bussilla otetaan toinen kiinni. Kiitos erittäin paljon. Ei helvetti, matkalaukku löytyy. Yes. Päivä pelastettu. Eka mä kuittaan tonne ainakin ylimääräisen seutuun. Ei, älä laita. No en sitten. Kiitos paljon. Ei mitään, näinhän tää meni oikeastaan nopeiten. Se on vaan riippuu, että saako jonkun kuskin aina puhelimella kiinni, kun kaikki ei välttämättä vastaa siihen. Yes. Ja matka jatkuu.